follow me in the follow. Voit pitää sitä jo tehty. Valmiina tekemään työtä, jolla on tarkoitus. Ymmärsin. Mitä asiaa? Selvä. Valmiina tekemään työtä, jolla on tarkoitus. Enselit pykälään ja menoksi. Tehdään vaikka näin. Valmis. Ymmärsin. Voitti. Ei se ole ollenkaan mahdotonta. Mitä sanot? Siellä on jo työn alla. Valmis! Antaa mennä! Odotan käskyä. Olen tässä. On jo menossa. Käskyjä. Valmis. Helppo. Valmiina palvelemaan. Valmiina tehtävään. Aha. Johan mitään sanot. Silmien väliin ryssää. On jo menossa. Selvä. Käskyjä. Ei minkä. Naamio. Onno valmiina. Ei se ole ollenkaan mahdotonta. Valmis. Ei kysyttävää. Valmiina työntekoon. Ei minkäänlaista. Voit pitää sitä jo tehty. Käskyjä. Helppo nakki. Jätkät perkule! Komppania! Valmiina! Olemme valmiina! Jätkät perkule! Asia selvä! Helppo! Komppania! Asia selvä! Komppania! Käskyjä. Helppo nakki. Valmiina työntekoon. Komppania valmis. Herra. Valmiina. Valmiina.
Valmiina tehtävään. Valmiina. Kompania valmiina. Huippu kuittaa. Olemme valmiina. Mitä asiaa? Aha. On jo menossa. Käskyjä. Komppania valmis. Ei minkäänlaisia ongelmia. Jalkaväki täällä. Jätkät verkkoja. Kompania! Ei minkäänlaisia ongelmia. Valmiina ollaan. Ei se ole ollenkaan mahtavaa. Käskyjä. Selvä. Käskyjä. Hyökätkää! Lupatessa on. Ja selvä. Valmiina. Voit pitää sitä jo tehty. Kuuntelen. Helppo nakki. Selvä. Niin. Valmiina tehtävään. Selvä. Komppania. Asia selvä. Käskyjä. Helppo nakki. Valmiina. Ei minkäänlaisia ongelmia. Komppania valmiina. Komppania valmiina. Ei kysyttävää. Jo vain. Komppania. Mitä asiaa? Tehdään vaikka näin. Komppania valmiina. Mitä asiaa? Tehdään vaikka näin. Jätkät kysyttävää. Olemme valmi. Asia selvä. Tupakit sammuu. Jätkät perkkulö. Ei kysyttävää. Niin. Selvä. Kompania valmis. Valmiina.
puhdistanpa aseen. Kuuntelen! Kuuntelen! Mitä asiaa? Ei tarvitse pyytää uudelleen. Komppania! Niin. Olen tässä. Ihan miten sano. Tähän vuoteen kiinni. Tehdään vaikka näin. Tämä lymyyminen alkaa jo vihollisten sano. Tehdään vaikka näin. Niin. Ei tarvitse pyytää uudelleen. Valmiina työntekoon. Tapa se! On siihen takia. Asia selvä. Jalkaväki täällä. Tulittakaa osoittamaani kohdetta. Ei minkäänlaisen on. Asia selvä. Ei pysähdy. Valmiina tehtävää. Asia selvä. Valmiina työntekoon. Asia selvä.